sitten ja sinne lunnaasi. Harri on sitten tuolla maassa. Onko me samaa parvia? Kumpi? Ampukaa. Ei kerin. Antaa mennä. Nyt tuloo. Tuo yksi menee tuolla, kato.
Tuliko se 500? Nyt Allu, se on mallissa. Nyt se on niinku... Nyt tämä paikka. On kyllä sokeria siinä suulla sitten. Niin, nyt on lukko pois tuoti. Maista en pitää. No, vähän kurkkua vähän lämmittää, niin lähtee kuule yskä pois. Pienenä määränä hyvä, mutta ei paljon. Justiin sellaan. Nyt se sanotaan, mullakin on varmaan musta. Pisti jo pipoa. Mitä? Pisti jo pipoa eteen. Mikä on pihimä? Mä oonko sinä ennen kuin muutaman kerran? I just wanna feel this moment.